Mistä? Tässä näin on niin kipeät, mä en pystynyt kääntymään edes viime välille. Jos ei olisi ollut kipeätä, niin se olisi ollut huono homma. Näit sä ukkosen? Joo. Miro, onko sulla uusi kypärä sit myös? Ei ole, kun mä vuokrasin. Näin on vielä ostanut. No nyt varmaan ostat vai? Niin. No sitten ostetaan kyllä heti kun vaan. Sitten ostetaan jossain vaiheessa. Kyllä mä uskoisin, että se kannattaa. No oliko hukko sulla mitään pahoja? Kerran hyppäsin aika kovaa sellaisesta toi hyppyristä ja tuli suoraan selältä ja perselle alas. Mä vedin länsveriksi niin tapoin. No entäs sulla, onko sulla jotain? 3 metriä tonne korkealle ja sitten suoraan perselle selältä ja alas. Tanssipaja jotain. Se reilijuttu oli sunkin aika kiva. Mikä reili? Se on sellainen rautakanto. Siinä oli sellainen toinen vähän astetta korkeampi. Niin. Kukko vetää siitä, niin sit se kaatuu sit eka peffalta ja sit se kaatuu sinne. Tälleen näin kaatuu sinne ja sit lauta menee sen reiliputken alle. Meni vai? Meni. Ukko. Jäit se jumiin siihen sitten, roikkumaan sitä? Ei, kun se on se vai jumiin. Se on maassa. Et sä jäit roikkuu siitä lautasta? En jäänyt. Ei kun ukko, se oli maassa. Aika kiva näkemään. Hei ukko, älä mene minnekään. Kuka? Teillä on luvassa hommi muutenkin. No oliks muuta hommaa? Kukas mies tulee? Sitko pitää tehdä tölkeä? Se on sääli nyt, että ne meni jo, ne heitettiin pois ne puurot. Ne olis sopinut tähän. Niin joo. Onks noin syönyt jo puuronsa? Siinä on vähän ruispuuroa tossa. Ei oo. Miro ja Uko, jos... Miro ja... Mä oon syönyt. Pyry ei oo syönyt. No jos siitä jää, mutta se nyt on niin pieni puuro, että siitä ei varmaan pidä mitään jäänyt. No katsotteko te sen elokuvan? Mikä elokuva? Kokonaan. Loppu asti vai? Sen asti vai? Se aistii valkoisena. Joo. Katoitte vai? Joo. No minkälainen se oli? No lopussa on ihan pitkäveräinen. Oliko vähän? No vaan kuristelee toisena. Niin. Sitten lopuksi se nainen kutsusti sen ja näyttää sen munan. No joka myös nukahtaa tilaa. No niin, se on kato taide-elokuva. Mikäs on varoinen? No niin. Nyt ei tarvitse enää sitä miettiä, että voisiko sen katsoa. Kyllä. Sehän on se... Se on se... Semmoinen performanssivideo, vuoren siirto. Joo. Nähdään sen.